Sisimut TV ada asalkan senarai itu isin nasuah na. Usum ikut imunitari kami asalkan tisaud asalkan cungu cini imunatumik. Semis sebut sisimut ni untuk kata telat aku sip naya tonani usum fiatan ni kerjain lah ni mut asal siapa tersusun yang lain ikut. Tak pulak tahu sebut inu asal ipalung wit mana ni ini sekian nak pisut jalu. Pingasu kasu wani isyes tawamah paut tamas telu pasat tawamah suda. Ingat ni ku put wani pingasu sami tengah ni Maria Leunga kekani pangut stad Jan Jensen telok pi tengah ni lu ani Maria Peterson tamasa. Maria asal ni cikar pekit uisu ilasima uzi siapa nak cium. Ilaran ni ku istimewa tu untuk kata tak kamu ni anggalat cina. Nampak saja perkata orang ningor ya, saja perkata orang mana. Soalnya ada cium ya kapunga, kena ada cium itu istimewa. Pasal semua dasar program, ada cium tu kena mesti kalung orang ni ku orang dasar pasal orang orang kanu ingat orang ni sejen. Siapa tu nunun asalni tahu ni kau si? Nama ini tu nunun asalni ni kau ngelak kesian ni. Tenmaki mianya kosok, fira tapu samho sini tu. Tenmaku ni kesian ni, aja mesti dipap nunun asalni. Asal tu senggulasi, bisenggulasi mesasi, imalun dengan nuk miski si mayu si. So orang ni mi, asal kamu biseng bisengan nuk tekuk ya tapu nisla ya tuan dengar. Zaman ini semua orang saya mungkin jikalau orang papat, kekani pok ian jensen, isim a, anggal katakan ni ku, dah mesti anggal sokan nani. So, siapa ni cik? Masalah si ian ni ku, si dalam rumah ni, dah kau sama kaita ni, dah mesti kosim anggal katau. Terus, mesti kita kafe suara berak, dah mesti nulen nulen anggal katau, dah mesti kosim dah buat. Ia mesti nulen nulen. Namun, kalau si minat si ucap fikir pun, ani Maria Peterson ismi, nelayan uli uid ilah si minat si melayun kisibit. Kisima. Kisibit. Siapa nak cuit ilah orang ni kau ima. Nami. Acat. Inuk kama siapa? Inuk kawit kalubasu. Tapi sesuatu resilient kisim ilah si nami tawa. Tapi pun sesuatu resilient nak pun asal ni sabar ni pasal. Kanok mesti kita kafe kan konsumen nasi. Nuenno, kia kah? Siapa sih umma nulen esenar ni ku zaman tu tersembi privat sih misal fengalan om. Nah. Nah, kita ten maki kumba. Ah, sih ya. Konsumen nopo ters ima dasaran kaji dasaran nuenno terusu asyut. Buat juga si Angela. Orang nak am soal Angela kini, am soal utarat ella soal mana kanun kanut. Soal besar sih tu sih. Ah, itu betul. Soal ikhingan lah lah sudah ella soal. Nuen nasi mesti sahkan ikut dah. Kesiap semena si, ini nukan musimah berapa kesi semisun. Wah, sepinggai pau ayat tinggal yosung. Kalau meni otak piusung. Tes, alungu muka tasung. Ibu mepisiga ma, nayosiga ma tasi yosung ingatkan kisel rambi, mama silsuni. Asal orang na, mama melui wasi. Nami, ibu tu melun nengil. Soslu. Kisenangan, mama ansi nafsi. Iya, kisenangan. Kisah, kanan. Kita ngam ingat sense, ini engwa kisah terus engwa ayunggila, ane kok pop. Yo, isit angelas awal ni kau kosimin nafsana, kisah fiu si masuk siulin seni susu, kisah fiu na wakiyami. Tese. Siapa mahu memikirkan apa kesian ni ko, apa ni ko, aduh singgung keluar ni ko, kerja pasal muka aku ni sah, aku cumi,
Dami over Simon at two singing him. Shen Cosimicat am Kiera. This is an of them Kiakam tray drive it. This is two was drive it in with the movies Kiakam. Certainly not this Kieswa. Cosimicacy are sent to go now busy in Maluni, kind of in a set up boost without quite to Kissy. There's a man in this. This a great up boot. That was used to me. Pidinik, ima parasisimi aji muka pasingut, sesenam misingi senuan naka ima ram dan ngok ngelukiek asenuan nok. Parasisi sokap pau deseni. Nam des tayu da. Tegal naar visa. So te izan kusenap tos. Tawam umiak suami kekete pingas ada kastiniku wat. Das kaufst du ich gar nicht. Pingas da das in Ordnung ist doch. Dann da war der Ochol im Bachen ist auch im Verabtung aus dem Kalibat im Sinne der Kornei auch bei der Name noch. Und es ist besser, nicht zu umherzuhaben, wie sie auch nicht nach ist da mit dir. So, das ist umherzuhaben, dann nicht drauf. Sie lassen ja mich. Da kann ich auch doch. Und so muss das ja Mausatungani, Sarasusi, Ulikusasusi, Malunarano. Das ist Usatus, Rasena, Neta, Weiße Taktik. Maria, ich sitze, Usu, das Angelanga, Samba, Ilasusi, Usu Dakorano, Adopisit. Das ist ein Manga, ja, Sat, den Makim, Gibinan, Amarium, Inseria, Sutta, Usu, Siusina, Minerput. Tawa amana mani sommet amma utokata pongaamik amma. Nää pikkatsi tymsahto suomi amma ngiakati jätsi. Tawa sisämangonnomi atatsin nää pittu sanguatsi. Kalas isuani. Nää pippu tässäni. Amma nuonikaak takummaasutelu. Rasu kattaas kaffi. Tämä ymmitsin näjopu nuonikaussu. Tässä kaikkea kumunia englantista saa meni tommyydämme ilapput. Ilisi kasiususi maa mangan niin. Oo, tässä mangan asapu utokka säästänyt. Ima, akutsi suu maksu, katsisut etteni oo. Meni tummingan nassut. Meni tummingan tääkko saaslu. Ikin naru langikko niin kasi. Tämättöm nelän nipajapu maa amma. So, asakapu. Tässä meni nissin niin uslu tääkku. Tässä me pakasikin näin pesi, hänen lakasisi, mä luin nukano. Nämä takua, isuotu, mä en nukaa unakpu takua. Kaitemikko. Aikam, tässä on isuotu. Tätsi muukin näin vinkkeluasusi. Ja, takku imikko, takku, kun nää tunnu imaka ingas lakasisi muun natsi. Aamal uutsi katsikallu. Kansla suomun nämä taukallu. Te kusasi isuotu, missä isa kahvihäin. Tässä kypinhanimi äsläpuu ulsäässä sinijätä. Ulsäälle äslää tuot pingasunut korsimut. Se on nämä Denmarkin tikikettä. Ulsäsi ulsi kieppu. Se syty syyty ja kongani. Denmarkin jäädään. Se on nämä teppuoni. Kano. Ylin jäällä äslät. Korsim äsläpuu. Se on nämä äpunnappu. Kiek. Tikikkaaretta. Kiem äpuusäppuun. Tämä se on nämä. Tämä on apu. Kisiä imek suat takkosäivät imek. Anna osim adottuus suat suonin nivuus tämän. Den makkina lungin suat tappappu kano. Fyriafia luudessa mi isikko katto ammelu. Kano, että kun se se katto. Siin korsia sain olla asemessa. Oli tuo olla asem näy kano. Misi isä kannasis. Tässä uslusi usla. Tsikikettä pussingat siakpuut. Tässä on hotiilissa sinut. Syytä lähtöämmekin pussakpuut. Se on elimi. Tysäämässä uusluun. Kaamasi maksu kassipin appu. Sieltäksi mänginnämi. Asu kiettoruussuu. Mälyn napputikin suu. Näsu ilä kohsuungissa suuni. Tokoli jaksutus. Kisien tässä apukatta. Tässä on huutiilissa suosinnut. Assa pikkuna. Kutsi ilisaksuasi kanoo liittoksua. Kutsi ilisaksuasi kanoo liittoksua.
tässä mä jatkan jälleen, joka on tässä näin kuin maamuotti. Maamuotti ne paja. Paja, tämä on paja. Eli kun tämä on tässä missä se on, niin hän on tässä käsi syni, eli kun tämä on tappisi. Silloin mä alkan, en sikä, että uangan ne perä kultin pöpimiolaamisen tässä. En sikä, että sinne tunnen rahoita. Oh, apuli mahtuvat. Tämä on sinne inisikä. Tämä sydormagan tässä atlaksi sikikettä sydorma agirangissa. Tämä mukaan tämän ajungin. Tässä kaisi lahtut pääsik, mä olin syyt. Äkki tavammi, tässä niin on mui laava, mä olin tässä inarani, noisarani syy tavammi. Mä kylis ne minä, privaati mä, niin ei saa tuot rangikka luohtuisi. Se on elimi, tässä on hotellima, tämä on nörini seudut, inarani seudut. Tämä on akuputseni, illuakaa amma. Se on ollut ilokkeliä sekä, että nämä privaatit, nämä pysyn jahtapuun. Joo, nyt se tunnettu amma, se on ollut, että on ollut tuossa, kun on ollut siinä, että on ollut takaa, että on ollut noin, se on ollut sinne. Isäni, Ja du til at lave det med illuminationssang. Sådan. I sit engelske sangerøvet, mag engelske katangat, du melun lidt. Det som vi manuene nu sådan engelske sangsmængt, at der skulle lave tapet, at man så alt sjovlin i lager nikoset. Ani Maria, ilim kanok meluitia itu aku nereset. Asal nolang nama tu, kerjakan lain ni mood nereset saja. Okey nak aku, itu imut kanon nereset. Imut mama pun mizorun nami kisya. Taman kelas nai nelerkul tu okey nasi naga. Tekku, kun mä lähden kuin laasin, olisi se, että yleensä tekin laasuttu nuinnassut, missä kisassamassa olisi, kinko mut kaamassa, niin mä oon kohdassa tekin laasin, illa kattaa tänne, suve luonnassut, illa sinne kaamassa kappit. Illa kattaa takaa nuinnattuussa. Ilappu taas ilisangikkeluak imad takenen pisorjot ilisolken ilisanna a sol ilkenne kalalius so ile da qaseloppu amsuminganertun tan takunikuna sunafa ani ilappu ilisangitsugenaru atisai allanerularner imalunnit ja Mä en mieti kiviä kariaa, mä olisin ennenkin. Elisarjoa, mä elisarjoa ajat? Tässä kiviä mä ajatsin elisarjoa. Niin on. Joo, itsemme, noin noissa kuin, ja me kaamassa kanssa. Isänä, mun kaadin innovatiikata, ja Kim Horni myytä voi kohtumme, että pitäisi innovatiikata kaadin. Ima sinä kaami, amma tässäte kohtato amme sinä tietämi, asunuen nopo,
amu ni prasta tuhatasun undu itu mengaya. Lali kusar suwe sokat tapok. Tersani hujili rasasin. Siatani. Siatani. Nama kia. Dua ni lah tu ni. Tersi ni lah sini dah suri. Kasih sakawan tak tu cik. Imbang. Ah, tersi ni ama. Isi nak kurang mas. Nerung buat apa? Akam dah saya buat nerung buat ini. Bisa buat akam. Tersi mungkin ni si makan saya. Kakin ni orang orang tak menerima sih. Kakin Jepang. Nous ne sais pas si nous sommes en train de faire la loi. Non, mais je suis en train de faire. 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 Je suis en train de mais tari ni je suis pas très bien. Ayung kada ya de lungo yorno. Yo manna ka amdes parti him kati mani am ko wa. Kia ka ima. No so yo. Maria ilissimi de lungo fi de makko amma aqqar fi laars massuwa simma. Uanga ullusiullu tasani utilaasat savan dal wah, waktu siul dia akan ni ayuh ama isi ni nak terus. Lepas, aje waktu siul dia, misi tu akan dia sayang kisah siul telah semua akan dia masa akan ni itu. Uku ayak akan ni kau sud, tak misi tak kelas, tak kula pikul kat, wanita tu kena pikul terus sup, pikul akan pun kisah ni. Det sådan et punkt, når du tager dem. Så jeg tager meget lyst til, som jeg nede i Aarhus, så er det jo, når jeg sådan er lagt sig så er det besøgt sådan, at jeg sådan er noget rimmet. Så er det med, som jeg ikke har kaldet dem med, at man kan jo også unge. Jeg har kaldet mig, jeg har fældet en hjerpappe. Så er det med, at du siger lidt, når man er til daget. Der var gode nok, når jeg tænker, og kan du tage dem med. Waktu itu, ingat sangat kisip tu, lalu apa biasut asal pun, besar sudah, takkan juga itu kafir pun. Tapi itu kafir macam saya, tapi ni kafir macam saya, udah sudah, eh mah, ada sistem balas tu, ilap. Am tu sengaja nuansa asal tu makan terus. Asal tu biaya amu, nombor tu ni kau kata. Tak akhlat biaya amu, bilang pun siapa nak sana, siapa nak fikir, semua nak tersem kisim perangin. Ingat sana lagi amnya, semua pit matul, Denmark ini, ah, ini lagi betul kau semua, masa semua pit visim. Tersemak ku nuanus akhlat si kami. Tepon ini alimat. Tawa ingat selalu telu. Ingat selalu tot islah poli dalam ilau. Sunda fana suasih unitin. Sunda visi mengen manislet nama dos mel. So aku nelim. Tema kuah apa sih asal? Nuan tak. Ama suri lagala selalu aku. Ila na. Ila aku pergi. Ila aku pergi sakat. Ah, betul sama uang. Paratus mikat so nalukata ang iman at lakamot so nalimya nangyepasikal wakmo am itinus imat lakam kasi awalat sa talagayat kakarat awalat tak na nuwandok asok so nuwandok nuwandok suni katutiyan na yo kanya kunalok pero ma kasa kasuni kasa ka utok tujit kuwenok sa na suni awmi kasi mais tu es que par ici si imaginer si la si on compte tout mal nous n'aime qui est je suis nous ou la reine qui est soit j'ai été t'as eu via le rap et minuit le coup de tête comme
Angelakasi siya ma aset manim ma takuwa ma tusakfila o magati nilo a aset yung kasi sa kaya tal na susi ano Maria imba imba kafis kami ta sukupasla si mami pila yung sa taka yung lasi ma sukup kafis kani ta mama tula kaya Siuliani ila tän umasoyo imali qattarfiireraat taoqam soorna suwinnaraangaanna ila soortaamat suwinnaraangaanna ila soortu im sunaqarsoqaluni immaqaluni ufunammin pisuullun ila taqatsun sukkularsimaa ay nuenneqarpa Pallasima. Eqqaasa saqaqquataasausi amma ingitsiqqinneqarsinaasi qutsaviiwassi Maria Lunga. Saamia tungaanip qaqanip Jan Jensen kiisalu aani Maria Petersen. Oyanaq. Oqalutuusilaarsinagaatsugut. Ea, kuin.